das Geschehen, das es im Sommer friert, das Uhren rückwärts gehen, dass man sich im Spiegel plötzlich gar nicht mehr sieht, nanu. Frag doch Alice, Alice im Wunderland, Alice, Alice im Wunderland, in ihrer Welt aus Träumen und Ironie. Ankea päivä. Sade valui virtanaan ja, mikä pahinta, pupu oli kadonnut. Ei Seijakaan ollut sitä nähnyt. Isä ihmetteli, miksi Liisa oli niin surkean näköinen. Sadekko hänet teki alakuloiseksi vai oliko tytöllä muita suruja? Liisa kertoi pupun katoamisesta ja äiti kehotti kysymään keittiöstä, jospa pupu olikin siellä. Keittäjä tutki mausten varastoa ja teki ostoslistaa. Pippuri alkoi olla vähissä, Meiram ja Tim ja Misamoin. Keittäjä huomasi Liisan ja kysyi, oliko tytöllä jo nälkä. Liisa kertoi hänellekin huolensa. Keittäjä arveli, että pupu varmaan löytyisi ennen pitkää jostakin ja jatkoi mausten varaston tutkimista. Liisa huokasi. Jos pupu oli ulkona, se kastuisi läpimäräksi. Äkkiä Liisa huomasi pupun. Se loikki kovaa vauhtia sisälle herttuattaren taloon. Et saa mennä herttuattaren taloon, pupu! Tästä ei mennä. Pupu on kadonnut ja luulen hänen tulleen tänne. Sisään et pääse kumminkaan. Anteeksi, majesteetti, mutta oletteko nähneet pupua? Ylhäisyys. Sopii minun puolestani. Oletteko nähneet pupua, ylhäisyys? Kuka on pupu? Pieni söpö kanini. Oletko sinä nähnyt? Se hyppäsi juuri tuohon sadevesitynnyriin. Mitä? Mitä se siellä? Miten saa sen sieltä pois? Hyppää perään ja nouda hänet. En minä uskalla. Se on aivan helppoa. Porsaanikin osaa sen. Hyppää kultasin ja näytä tytölle. Porsaan perään ja tuo se takaisin. Helpommin se käy pää edellä. Näetkö? Aivan helppoa. Pidä kiirettä, muuten pupusi saa liian pitkän etumatka. Niin se aina on. Pelätään aivan turhaan. Porsas seuraa ilmeisesti joitakin jälkiä. Olisivatkohan ne pupun jäljet? No mikä sinun tuli? Voitko sinä huonosti? Jos haluaa sisään, on koputettava. Muuten saa jäädä ulos. Se on nimeni. No onpa somituista. Onko? Onko tuo lelu vai eläin? Hevoskärpänen. Sinäkö puhuit äsken? Mitä merkillistä siinä on?
En ole koskaan eläessäni keskustellut tiikerililjan kanssa. Kysyit äsken jotakin, mutta en enää muista, mitä se oli. Niin sitä minä vain, että oliko se äskeinen siivekäs eläin vai lelu? Kuten jo sanoin, hevoskärpänen. Niitä täällä on kuin hiekkaa meressä. Oletko kenties nähnyt pientä valkoista pupua? Yksi pyyhälsi äsken ohi. Sitten meidän on heti jatkettava matkaa. Muuten pupun etumatka kasvaa liikaa. Olen tulossa hajamieliseksi. En muista nimeäsi. Jos haluaa sisään, on koputettava. Muuten saa jäädä ulos. Kiitos. Nyt sen muistan. En ymmärtänyt, että se oli nimi. Elämässä on tilanteita, jolloin ei tiedä, onko valveilla vai unessa vai päästään sekaisin. Kun en ole näkevinäni. Janottaa. Tuohan on perhonen, jolla on pahtoleivän viipaleet siipinä. Sainpa sinut pelästymään, enää ympärrystäsi on aivan valkoinen. Harvemmin minua kukaan pelkää. Siksi on sitäkin hauskempaa, kun joskus onnistun. Toivottavasti pelkäsit häntä oikein olan takaa. Yksi sarvinen. Mainiota. Osaat tosiaan laskea yhteen. Oppivatko kaikki ihmiset laskemaan noin nuorena vai oletko sinä poikkeus? Osaan paljon enemmänkin. Osaan kertoa ja jakaa. Yhteen osaa laskea syliin vauvatkin. En ole nähnyt sinua ennen. Oletko ensi kertaa täällä? En, mutta täällä tuntuu kovin oudolta. Tiedät kai, että olet ihmemaassa. Tietenkin. Miksi olet noin epäröivä? Pelkäätkö sittenkin minua? Tätä osaa ihmemaasta harvat tuntevat. Siksi täällä... Tuntuuko niin oudolta? Täällä lentelee ja juoksee olentoja, jollaisia en ole koskaan nähnyt, kuten tuokin kaakkua syövä kynttilänpidin. Mutta ne ovat vain sivuseikkoja. Tarvitsen apua. Pupu on joutunut hukkaan. Jos et muuta tahdo, voin kyllä auttaa sinua. Olen erinomainen etsijä. Sarveni on erinomainen jäljenhaistaja. Oi, tahdotko tosiaan auttaa? Se olisi suuremmoista. Se olisi suuri kunnia. Aloitankin heti. Totta puhuen, en ole koskaan vielä käyttänyt sarvejani jälkien etsimiseen, mutta sanotaan, etteivät yksisarviset koskaan erehdy. Oi, sarvi lähti irti. Mitäs minä nyt teen? Se juuttui puuhun. Hyvä jäljittäjä. Saatat kyllä olla, mutta paksun purungon läpi et silti pääse. Onko se oikealla paikalla? Kasvaako se uudelleen kiinni? Minun otsani kasvaa kaikki. Tuota en tiennytkään. Tuohon suuntaan.
Nuo voisivat olla pupun jälkiä. Nuo, tuolla, noin, nuo. Nuo, no näettekö, nuo tuossa. Tuo. Pupun jälkiä ne eivät ole, mutta porsaan jälkiä kyllä. Se lähti pupun perään. Oletko varma? Vuoren varma. Paha juttu. Jäljet tohtavat näet. Pupullua, mitä me oikein odotamme? Jäljet johtavat Pekoraalin luo. Entä sitten? Tarkoitan Pekoraalia. Kuulin ihan hyvin. Etkö sitten pelkää Pekoraalia? Sillä on hirveän iso kita ja kammottava kieli, se sylkee tulta ja kynnet on kuin... Lopeta jo, en kestä kuunnella. Löysitkö pupun? Löysitkö pupun? Luulen, että se löysi pupun. Se haluaa näyttää meille jotakin. Mene katsomaan. Jos teitä pelottaa, voitte jäädä tänne. Se aikoo tosiaan lähteä. Kai meidän sitten täytyy. Oi, taas vesiputous. Jossakin sen porsaan on pakko olla. Hei, Liisa. Pupu, sano heti paikalla, mitä sinä täällä teet. Kellin vuoteessa ja nautin elämästäni. Olen etsinyt sinua kaikkialta. Olin kovin pahoillani, en tullut ajatelleeksi. Ei se mitään, lähdetään. Minun täytyy jäädä tänne. Olen luvannut sen tädilleni. Eihän sinulla ole tätiä. Onpas, tuossahan tuleekin. Hei, täältä tulee keittosi. Oletko saanut vieraita, pikuystäväni? Oi, porkkana keittoa, suurkiitokset, täti. Onko sitä lisää? Totta kai on. Hänellä on nälkä. Täti on aivan Pekoraalin näköinen. Sitä paitsi syöt aivan liikaa. Sinusta tulee lihava. Ei se mitään. Puput saavatkin olla pulleita. Pieni pulleus ei haittaa, mutta sinusta on tullut lihava. Pupu, minä vaadin, että lähdet mukaani. En millään en ole jättää täti, kulta hän on niin yksin, kukaan ei huolehdi hänestä. Ei hän ole täti eikä mikään kani. Pupu, mikä sinun on? Katso minua silmiin. Mikä sinulla on mielessäsi? Tiedän hyvin, että et ole pupun täti, vaan Pekoraali. Jotta kuka. Oli todellakin Pekoraalin näköinen. Tyhmyksiä. Ystäväsi ei ole oikein viisas. Olenpas. Ja sinä olet Pekoraali. Mahdotonta. Hän hoitaa minua niin kuin oikea täti. Juuri niin pikkuinen, aivan niin kuin oikea täti. Haluatko lisää keittoa? Tiedän aikeesi, sinä lihotat pupun niin kuin porsaan. En halunnut loukata. Lihottaminen sopii porsaalle, mutta ei pupulle. Älä sekaannu minun asioihini. Tiesi täältä. Se on tosiaan Pekoraali. Äkkiä pakoon! Hypätään sadevesitynnyriin!
Liisa on tullut takaisin ja tuonut pekoraalin mukanaan. Miksi meidän pitikin sekaantua tähän asiaan? Pekoraali jää! Älä luulekaan, että luovutan näin hellutolla. Vielä minä sen kanini sieppaan. Kuuletko sinä? Popu, kuule nyt! Mikä häntä oikein vaivaa? Popu sanoo jotakin. Hei, johtuukohan se tuosta laulusta? Tule tänne, Pupu, tule minun luokseni. Kun mä en tietäisi, miten häntä voi auttaa. Tietäisiköhän kaalimaton neuvon? Mutta ei hän ole koskaan paikalla, kun häntä tarvittaisiin. Älä mene minnekään. Se haluaa varmaan sanoa minulle jotakin. Päivää. Tämä on jotakin uutta. Vain pääsi tuli tervehtimään minua. Missä on vartalosi? Vedessä luulen ainakin. Vartalo on jo hävinnyt. Sitä ei ole missään. No sitä arvelinkin. Tuossa lammessa on jotain hämärää. Sieltä ilmestyy koko ajan vain pelkkiä päitä. Mutta pääkin riittää kysymysten esittämiseen. Minäkin yritän kysyä jotakin. Mitä teet Pupun suhteen? Hän käyttäytyy kovin omituisesti. Miten omituisesti hän sitten käyttäytyy? Hänelle voi sanoa mitä vain, mutta hän ei tunnu lainkaan kuulevan. Se, ettei hän kuuntele sinua, voi johtua siitä, että hän kuuntelee jotakuta toista. Niin, se on mahdollista. Pupukin kuuntelee korvilla, eikö ole näin? No millä muullakaan? Tosiaan siinä ratkaisu. Niin, nyt tässä on käytettävä pakko toimia. Ai, tuo koskee. No sille ei voi nyt mitään. En ymmärrä sinua. Puristat kipeästi korviani päästä irti. Mitä tämä oikein tarkoittaa? Tämän pitäisi auttaa. Nyt käsitän, miten pekoraalin onnistui saattaa sinut pauloihinsa. Hän lumoaa sinut hyräilyllään niin, että teet kaiken, mitä hän haluaa. Miksi ei hyräilynä tehokkaan?
Pupun pitäisi olla jo täällä omituista. Sama pieni pupuseni tulee tätikullan luo. Tuloinen pupunen tulee oman tätikultasi luo. Tässä olet, täti. Tule tänne pupuseni. Täti poloisesi on niin yksinäinen ja kaipaa kovin pientä suloista kanikultaa. Tule täti luo, tule. Täti keittää sinulle joka päivä porkkana keittoa ja antaa sinulle paljon uusia leluja ja vaatteita. Tule, tule pupuseni. Täti pitää pikkukulastaan niin suuresti. Väärä kani. Pekorani. No minun kustannukselleni ei pelleillä. Hei, Pekorali on taaskin treillämme. Häivytään täältä. Mehtä Liisa viipyy. Olen odottanut tuntikausia. Nyt en voi enää odottaa. Kun näitti Pekoraalin pään, kaatakaa vesi pois ennen kuin hän ilmestyy kokonaan. Siis vainpä. En viitsi tullakaan tänne, kun olette noin tunnia. Siinähän se pupu taas on. Älä ole hänelle liian ankara. Hänhän sentään palasi aivan itsestään. Anteeksi, pupu. Mutta taitaa olla viisaita panna korosi solmuun toistaiseksi. Harma on aina varmaa. Liisa, mitä sinä oikein tarkoitat? Oletko pannut korvasi solmuun? En omiani, vaan pupun. Seuraavalla kerralla kuulette, mitä vihannekset ovat keksineet. Tuskin Liisa on uneksinut itsensä ihmemaahan, kun hän toteaa sen muuttuneen aivan kummalliseksi. Kaikki on harmaata ja ruskeaa. Liisa kertoo huomiostaan itkupajun puuvartijalle, ja hän kuulee tältä, että ihmemaassa tapahtuu sellaista, mikä on kaikin mokomin saatava estetyksi. Kaikki vihreä, ruohot, lehdet, jopa vihanneksetkin ovat lähtemässä ihmemaasta ja muuttamassa vihermaahan. Liisa, puunvartija ja pupu lähtevät seikkailurikkaalle laivamatkalle jäiden sekaan, taivuttaakseen kasvit palaamaan takaisin ihmemaahan. Miten siinä käy, sen kuulette ensi kerralla.